hyvät ystävät. Tänä iltana Helsinki-televisiolla on ilo esitellä teille kolme kaveria, joita voidaan kutsua 70-luvun sensaatioiksi. Miksikä sensaatioiksi? Kaikki levyt, joita he ovat tehneet, ovat tulleet kultalevyiksi. Yhtä lukuun ottamatta ne ovat myöskin timanttilevyjä. Eniten myytyä plattaa on myyty 130 000 kappaletta. Hyvät katsojat, tänä iltana Ile Kallio, soolokitara. Kisse Häkkinen, basso. Remu Aaltonen, rummut. Ja yhdessä Hurricane. I wanna leave, go insane, cause I can't be like that.
Take a ride on my bed. Hurry up, buttercup, and don't be late. I am mad if I had to wait. Come right now, cause I'm on
dream of you, cause you got my love. Cause you am my only one. I'm